Tervepä terve. Tervetuloa katsomaan Tulevaisuus 2 jaksoa. Nyt on mulla toi veli mukana. Niin me aloitetaan tästä. Niin, veli antaa haasteita ja mä vaan toteutan niitä. Ja sitten mä vaan täällä koko ajan vaan trollin. Lennu. Surprise, surprise, surprise. Justina. Sieltä kämppäykseen asetesi. Ottakaa heti se, kun se loppuu. Pum, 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 pum. Dokemon! Dokemoimaa! Dokevoimaa! Dokevoimaa! Sä et selviä. On ultimate hidas. Aina kun mä voitan yhdellä tyypillä, niin käy niin, että mä saan semmosen sielun siltä ja sitten mä voin sillä parantaa itteni. Äläpähän mene! Miten niin sä voit saada siellä? Älä keskeytä mua, kun mä puhun! Surprise! Pum. Lauri, tässä videossa ei saa kiroilla. Koska muuten mä en voi enää tehdä viuluvideota skill break. Mä olen paratipaa. Mä olen lentävä ihminen ja mene sinä sinne. Joo, voimainen sielut antaa sulle niinku pidemmän elämän. Surprise. Tuo Soldierin järjestävä liike on se, että kun sä saat ton jutun, niin sitten käykö niin, että se vetää elämää. Ei, kun se tähtäys lukittuu sun ja aina kun ampuu, niin se ei ammu ohi. Se osuu siihen. Kyllä. Elikkä nyt alkaa se oikea versio. Elikkä haastevideo. Mikä mun ensimmäinen haaste on? Mä kerron, mä mietin. Anna nyt joku. Koita päästä. Ei mitään videohaasteita. Vaikka joku semmosen ampumismäärä kertot. Nyt valitsen nyt aika. Ammuttaa 30 tyyppiä. 3 tyyppiä. 10. 10 tyyppiä ja selviys samalla. No okei. No sehän on vaikea haaste. Sun pitää selviytyä samalla, kun sä teet Kyllä Ottokin antoi vaikeampi. Mitä Y tekee? Press S the candle. Mitä se mukaan tekee? Mulla on 3 ystävää täällä pelissä. Mulla on Harlow ja Mario Karabatata. Elikkä Winscap. What? Jos sulla oli Winston. Winscap. Aivan hyvin rikollinen nimi. No kun Kuka toi tänne pelaa muuta vähän GTA? Ei ainakaan, ei kukaan. Oot vaan niin ei kukaan. Tässä oli epic poseros. Surprise! Oh, surprise! Eka. Toka. Ja se on jopa selvittykin, sä et saa kuolla, kun se tapahtuu. Se on vaikeampi haaste. Et ees yhden kertaakaan. Se olisi vain tyypin koko. Tehdäänkö seuraava kerralla tää yhdestä kuolemasta? Tehdäänkö niin, että sitten jossain vaiheessa se kuolema juttu korottuu isommaksi? Käykö? Ai, miten niinku? Niinku silleen, että mä voin niinku, että ei oo sitten niin ärsyttävää niinku. Joo, hauskin tässä pelissä on se, että tässä on aika jännä se, että enemmän sä ammut vihollista, niin sen paremmin sä saat tätä kuuta käytettyä. Mikä niitä on kuullut? Tuo.
Joo, epic rölli. Röllikylässä asusti iso pikku rölli. Roistot Sitä- antautuvat röllin nähdessään. Mitä se sanoi? Ai minä vai? Mitä se sanoi röllille? Haistaa huijaa. Oh, ei. Huijaa. Okei, haaste vaihtuu. Joo, haaste. Mitäs tyypillä nytten? Winstonilla selvinnyt. Koko Niin, pelikö varmaan? joo, koko peli. No voi, pitäis ensi kerralla olla hiljaa. No, ei se mitään. Ja Mulla... videon asti. Come on, ei sinne pääse millään tavalla. Pääseehän. Ja silti mun damagemäärä on noin pisteen. Että sä et saa kuolla vaan 10 kertaa. Mä en saa kuolla 10 kertaa. Niin onko se nyt? Että mä oon Superman! Joo, ja sä et saa... Ja sitten mä oon paras siitä, koska mulla on sähkö. Ja itsemurhaa ei lasketa. Okei. Joo, mä hoitan tän. Mä hoitan tän. Itsemurha tehdään silleen, että No come on! itsemurhat lasketaan kyllä, jos sä teet sen tippumista, kun se lasketaan kuolemaan. Ai niinku, että jos mä pusken tyypin alas sieltä, niin lasketaanko sekin? Ei se Oli eka häviö! Ai pee, se istui sun käden päällä. tiedätkö mitä? Irti. Kun sä Oh, oot työntävät pee. toisen tyypin, kun sä oot työntävät toisen tyypin, sitä ei lasketa. Se on osa tappamista. Niin sitä lasketaan. Ai niinku, että jos mä pusken vaikka jollakin tyypillä tyypin alas, se ei tippuu. Niin sekin lasketaan kuolemaksi. Ei, vaan silloin sä saat pisteen siitä. Ja sitä kuolemaa ei lasketa, kun sekin on murhakeino. Ja siellä ei Tai nyt mä tiedän, mä en nyt tiedä puijaks mä. Mä oon Joo, kuullut tällainen puijari. Olet käytetty reapeliin. Peuraa siellä. No. Peura siellä, peura täällä, kaikkialla peuroi. Peura siellä, peura täällä, peura. Nyt ois hyvä Ota keksiä joku. peura voimaa! Nyt ois hyvä keksiä joku peuravitsi. Okei, se oli toka. Ja Mulla on elimination kuinka monta tappamista oot tehnyt? 13. Ei 12. Äsken näkyi 13. Mitä? Mä oon kuollut. Ai! Nyt pelataan! Mun mielestä se oli joku 2. Niin, tää on sitten vähän erilaisempi kuin Team Fortress. Sulla on 1 ase, tietyllä hahmolla on 2 asetta, vain tietyllä, ei kaikilla. Ensinnäkin tälläkin oli vain 1 ase. Paitsi entä nyrkit? No niitäkään ei tässä ei ole. Vitsi! Joo, sen takia Tickfocus on paras! On 3 asetta. Se, niin. Mutta paitsi tässäpähän onkin 4. Niin. 1 tämä ase, 2 nämä. Lasketaan erikseen. Jossa on kilpi, lasketaan, hyppy, lasketaan. Ja tämä keskijuttukin lasketaan, eli toisin sanoen 4. Se Elikkä on nyt noita ei lasketa. lasketaan. Ei lasketa mun mielestä. Kilpikin lasketaan aseeksi. Missä maassa sitä ei mukaan laskettaisi aseeksi? Tickfocus on sellainen, että... Fail, Epic hakkaushacksers. Mä hyppään sun päälle. Selvin nyt haasteesta. Niin, mutta aivan varmaan. Kato, mä niinku pussaan mun mitalliin. Paitsi ainakaan ei ideana ei Katso, ratsastaako se sillä? Joo, ratsaus. Niinku se laittaa sentry ja sitten se vaan ampuu tälle. Dai. Ja juuri tossa kohtaa mä taisin pelata Tracerilla. Miten niin, mitä Bracer? Tracer. Se on se nainen, joka saa sikanopeammalla tolle. Miksi? Mä aina kannustan vihollista. Tiedätkö, että mä kannustan aina omaani, koska ne on parempi kuin sun. Mitä vitsiä te teet? Wow, kun on 3 kaveria, niin kyllähän se... Ai vitsi. Kato, kun paljon tuli yhdellä kerralla. No. Annetaan voittoposeeraus.
Nyt kausain menee taudassa. Nyt voit sä päästä irti. Ai. Okei, seuraava peli. Me ollaan Attackissa. Ja viimeinen homma jo Ja ku- pelataan. Oo tuo. Olisiko se tämä? Ole nyt päätä. Se on. Vasara. Kerro, miksi olisit vasta? No koska sillä mä voin puskea kaikki alas. Ja lyödä kaikkia vasaralla ja ottaa kilven. Sitä ei lasketa. Ai kilpeä. Joo, maa medika lasketaan. Kilpi on parempi kuin medik. Miten niin? Kilpi puolustaa ja BOOM! Toi on toinen syy. Mä Wintomilla oli maailman paras kilpi. Siinä on päällä niin päähän, niin ei voi headshottaa mikään. No. Me päästään olla headshotit. Näytän! Oli puska. Mä hoidin 2 yhdellä puskulla. Ai vitsi. Punkki. Tiedätkö mitä? No. Meillä on headshot. Autolla tyyppiä se vittu. Okei, tästä joku lähtikin. Tai uusi peli alkaa. Joo, nimeltään. Maista fuien. Okei, mä taidan lopettaa video tähän. Toivottavasti pidätte. Tilatkaa. Ja älkää ottako koskaan veliä mukaan kuvaksi.